Hirvee. Ne hampaat on lähtiön maittamassa täällä nyt pinkviinin vanhan ajan vanilja et skulaa. Läätelyä olisi jälleen tiedossa. Avaathan siitä. Puikko esiin. Tällainen. Se on. Tuoksu on kyllä ihan hyvä. Kokeillaan, onko makukin. Oikein hyvä valkoskulaadessa. Päällä tuolla sisällä näyttää olevan sitten tuota tummempaa skulaata. Oikein miellyttävän skerimainen läätelö. Toi tummas kulaatin tuolla tulee oikein maukasta. Sopii hyvin, kun vaniljaa ja vaaleaskulaata ja tummaa skulaata, niin sopii hyvin yhteen. Ehkä jopa puoli kahteenkin. Tähtipäs iso kökkäre suuhun. Ja tää on skulaan ystäville varmaan aika hyvä läätelö. Ja ei ole mitenkään öllömakeeto. Tuo tummas kulaata tuolla, tai tummempi. Joo, tämmöset niin vanhan ajan läätelöt, niin nämä on ihan hyvän makuisia. Perus hyvä. Ja läätelö. Tämmönen ehkä 3,5-5 arvosanaksi on ihan sopiva. Mutta kyllä tuota kannattaa testata. Muuten, jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni kotisimu. Tekiväs se höpyä. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on mortonkin.